kun mennään tuohon debyyttilevyyn, niin mä halusin ihan aloittaa niin kuin alusta asti, että miten bändi on alun perin laitettu kasaan. No, Kevi ja Erkki osaa parhaiten sanoa tästä. No joo, mä oon itse täältä Ivalosta kotoisin ja 2010 sitten muutin työn perässä tänne takaisin Helsingistä. Tulin opettajaksi ja Kevin tuli opiskelijaksi siinä sitten ja medialinjaa. Ja sitten laitettiin, meillä oli joku pikkujoulu taisi olla tuolla täällä Inarissa ja siellä oli semmoinen klubi-ilta eka kertaa järjestettiin, missä oli tämmöinen niin kuin open mic-meininki, että sinne sai kuka tahansa tulla esiintymään, niin me päätettiin sitten opiskelijoiden kanssa kasata bändi, jossa Kevin soitti rumpuja ja mä taisin soittaa kitaraa siinä. No se oli sellainen viritys kuin se nyt oli, mutta sitten me Kevinin kanssa siinä sitten alettiin vähän soittelemaan enemmänkin yhdessä ja sitten Kevin sanoi, että mulla olisi tuollainen velipoika, joka on aika kova kitaristi ja kohtahan se Nikolas pakkasikin kitarassa kickbackin ja ilmestyi treenikämpälle ja mä siirryin sitten bassoon sitä tietenkin ja siitä se homma oikeastaan sitten lähti. Me ollaan vaan jamiteltu, tai että se lähti liikenteeseen vaan sille, että kokoonnuttiin ja jamiteltiin ja sitten siinä alkukin tulee biisejä. Lähtiin bluesrockia kehittelemaan Out of the Woods nimisellä bändillä. Niin, me oltiin ensin trio, sitten meidän trion Hilda tuli ensin fiittaamaan. Meillä oli englanninkielisiä kappaleita ja muutama saamenkielinen kappale. Ja sitten Hilda tuli kyllä Hilda oli siinä Out of the Woodsin niin kuin jäsenenä, mutta sitten olikohan se 2016, tuntui vähän siltä, että nyt olisi ehkä jonkun uuden jutun aika, ja päätettiin osallistua tuolla Kautokeinossa, Norjan puolella on semmoinen Saami Grand Prix musiikkikilpailu pääsiäisenä, niin tehtiin sinne kappale, ja siihen samaan hintaan sitten, niin kuin, se oli niin kuin oikeastaan eka kerta, kun Kajanas esiintyi, niin kuin, sillä virallisella kokoonpanolla, mikä me tässä nyt ollaan, ja siitä se niin kuin Kajanaksen tarina sitten alkoi. Jep. Mennään sitten siihen debyyttilevyyn, että mun täytyy nyt heti myöntää moukkamaisuuteni, että miten toi levyn nimi äännetään tai lausutaan. Se on Chihkojuvon. Chihkojuvon. Joo. All right. Ensinnäkin miten nämä biisit on sitten kirjoitettu? Et miten te niinku ensinnäkin, nyt kun tämä niinku uusi suunta on löytynyt, niin miten te kirjoitatte musiikkia bändinä? No siis alusta alkaen se on aina ollut se niinku yhteismeiningin kautta, että jollakin on tullut joku idea, jota sitten aletaan yhdessä työstämään ja tehdään siitä sitten lopullinen versio. Mut moni... Niin. Varmaan Niko ja Hildan kynästä ne niinku pääsääntöisesti tulee niinku ne niinku tavallaan sävelkulut ja muut, ja sitten niitä aletaan soittelemaan ja joku voi keksiä, että no olisiko tässä tämmöinen kohta ja näin, mutta Nikolas ja Hilda varmaan niinku on ne pääsäveltäjät, että mistä se niinku kumpuaa se homma. Mm. Ja Hildahan totta kai sitten hoitaa sanotukset, että se on niinku hänen vastuulla se, mutta Nikolas on paljon kirjoitellut riffejä ja ja ollut muutenkin niin kuin taiteellisena tuottajana siinä levyssä yhdessä tuon Sami Kurpan kanssa, joka tuli sitten aika viime tipassa nauhoituksiin tuli periaatteessa mukaan tuottamaan. Ja sitten sen jälkeen meillä oli muutamia muita nauhoituksia ja sitten tietenkin sitä niiden biisien työstöä oli vielä hänen kanssa pitkäänkin. Senkin jälkeen, ennen kuin ne lähti miksaukseen. Mutta kaikkia biisejä me oltiin niinku soitettu livenä myös ennen kuin mentiin studioon, että sinänsä ei niinku mitään uutta kappaletta kirjoitettu vain levyä varten. Mä en tiedä, miten helppo kysymys tämä on, mutta mistä toi niinku inspis ja ehkä vaikutteet tuohon teidän musiikkiin tulee? Et vaikka toi musiikki nyt itse asiassa aika uniikilta kuulostaakin. No pakko sanoa heti ensimmäisenä, että aina tulee mieleen Kingston Wall. Se on niin kuin meillä varmaan kaikilla kolmella ainakin se inspiraation lähde ollut. Ja tietenkin on muitakin kovia sanoja kuin Mari Boine, Ulla Pirttijärvi, joka on Hildan äiti. Ja sitten myöskin muita semmoisia isoja proge-nimiä kuin vaikka Pink Floyd. Ja on ollut, no blues-rockin aikana oli enemmän Led Zeppelin ja
ja Jimi Hendrixiä ja Jack Whitea. Siis niitä on niin kuin lukemattomia, mutta voin sanoa, että ehkä se Kingston Wall on ollut meillä semmoinen rakas kulmakivi meidän musiikissa. Ja me tehtiin monesti silleen ennen keikkaa, mentiin Erkin korolla ja Karina ja alettiin kuuntelemaan Kingston Wallin kakkoslevyä. Saatiin siitä hyvät energiat ennen keikkaa ja lähdettiin sitten siitä. Siitä saa aina hyvät energiat päälle. Mainitsittekin jo vähän levytystä, että millainen prosessi toi levytys tälle levylle oli? No, meillä oltiin viikko Sipoossa e-studiolla ensinnäkin, siellä äänitettiin no periaatteessa kaikki soittimet, mutta sitten on bassoja ja kitarasooloja tehtiin vielä niin kuin jälkeenpäin. Ja selloja. Ja Hilda-laulua ja meikä-laulua. Mutta jotkut vokaalit on myös sieltä suoraan sieltä e-studiolta, mitkä on niin kuin levynä. Eli tehtiin sillä tavalla, että vedettiin niin kuin koko bändin kanssa. Että kaikki soitti yhtä aikaa Hilda-laulokopissa ja me oltiin siellä isossa tilassa ja vahvistimet oli omissa huoneissa. Tosiaan viikko oltiin siellä tai 5 päivää ja sitten itse asiassa täällä, missä me nyt ollaan, niin täällä sitten ääniteltiin vielä kitaroita ja selloja ja sitten tämän tuottaja Kurpan Samin työhuoneella te teitte kanssa kitaroita ja vokaaleita. Kyllä. Että siisti kokemus. Meistä kolmesta kukaan ei ollut aikaisemmin ollut tuommassa niin kuin ammattistudiossa ennemmin tai siis aikaisemmin. Mutta toki oltiin sen verran tools tai noiden äänitysohjelmien kanssa värkätty, että oli jonkunlainen kärry, että mitä sen suurin piirtein on, mutta ei kuitenkaan tuolla tavalla niin kuin ammattitasolla. Ja päätettiin siinä vaiheessa, kun lähdettiin levyä tekemään, että se oli tietoinen päätös, että kokeillaan nyt tehdä se niin kuin kerralla, niin kuin, kun on tämmöinen mahdollisuus, niin ammattimaisesti alusta loppuun, kun on vaan mahdollista. Kyse on tietysti tärkeästä debyyttilevystä ja tämänhetkinen aika nyt on mitä on, niin millainen kokemus se on ollut niin kuin julkaista niin kuin tavallaan uutena bändinä musiikkia tänä vuonna? No onhan se ollut vähän kieltämättä haastavaa saada niin kuin julkaisukeikka, että meillä on pukkaantunut tuosta helmikuusta jo niin kuin syyskuulle ja niin kuin seuraava mahdollinen keikkapäivä on sitten niin kuin syyskuun joku, mä en muista monesko päivä se nyt olikaan, mutta se on Tampereella. 11. päivä Tampereella. Mikä? 11. päivä Tampereella. Ja sitten meillä oli tarkoitus Helsingissäkin soittaa, mutta se nyt peruuntui ja yritetään saada uutta aikaa sinne Helsinkiin. Mutta joo, tämä on ollut haastavaa kyllä. Ja sinänsä vähän hassua, että levy on niin kuin kuitenkin saanut sillä tavalla debyytti. Bändi, tai siis niin kuin eka levyyksi, niin tosi niin kuin hyvän vastaanoton. Sinänsä on tosi hassua, että kun ei ole kuitenkaan päässyt sitä musaa soittamaan mihinkään, mutta silti... Se on levinnyt hyvin ympäri maailmaa, että on tullut soittoja vaikka mistä, ja sitten vielä kun tuli tämä Summer Solstice Indigenous Music Awards, josta me saatiin se Recording of the Year-palkinto, niin sekin oli niin outoa, kun... Ei niin kuin mitään esiintymisiä ollut tänä vuonna ja sitten. Ja iso kiitos siis Puffes Factorille, että ne on tehnyt hurjaa työtä, että sen takia se on levinnytkin nyt eri paikkoihin ja ympäri maailmaa. Mutta kyllä tässä niin kuin olisi semmoinen tunnelma, että olisi kyllä mukava pikkuhiljaa päästä jo soittamaan. No joo. Kyllä. Joo, sitten päästäänkin sit vähän noihin tulevaisuuden näkymiin, että millaisia suunnitelmia teillä on, että onko sitä uuttakin materiaalia jo tulossa vai ja sitten tietysti keikkailun kanssa, että onko teillä tarkoitus keikkailla sitten niinku paljonkin, kun se vaan mahdollistuu? No se riippuu niin monesta asiasta. Se on pitää vähän katsoa tämän niin kuin koronapandemian jälkeen, että mitä se helpottuu, että se on vähän vaikea sanoa, mutta niin kuin puhuttiin tässä, että olisi tarkoitus päästäisiin keikkailemaan ja tietenkin olisi mahtavaa, jos päästäisiin kehittelemään uusia biisejä. On meillä paljon aiheita, mutta ei olla vielä yhdessä päästy mitenkään rakentamaan niitä tai viemään eteenpäin. Että. Ja Hildalla on tuo Vilda-bändi. Ja muitakin projekteja, että hän on tosi kiireinen, niin meillä on ollut tässä muutenkin, mä oon myöskin asunut Tampereella
tässä on ollut tosi vähän aikaa niin kuin oikeasti yhdessä olla ja ideoida juttuja, mutta kyllä niin kuin on ainakin omalla kohdalla ollut ajatus lähteä työstämään lisää materiaalia, mutta joo, ehkä toi, mitä Kevin sanoi, niin on. No kyllä, mulla ainakin olisi vähän niin kuin nälkä päässä niin kuin soittamaan ja keikkailemaan, että jos se vaan niin kuin kaikille sopii ja maailman tilanne sen sallii. Niin. Jep, jep.